tulee navaa. Ah, okei. Tota, niin, tästä tuli mieleen, että on ollut paljon keskustelua siitä, joka sanoit ihmiset, joiden mielestä oli väärinpäin yleisöltä tämän kansalaistottelemattomuudesta, niin se on tietysti saattanut sitten taas tukea jonkun Greenpeace-aktiivin kansalaistottelemattomuutta. Nämä on kiinnostavia kysymyksiä. Suututin muun muassa Marko Hamilonpalle näillä asioilla tänään tehtyissä. Nyt kiinnostaa tällaista laajempaa maailmaa syleilevämpää kysymystä. Eli näyttää ainakin sieltä tällä hetkellä, jos trendit saattaa vähän aaltoilla. Helsingissä olisi viime vuonna jopa jo niin, että lapsista ihan 5,5% alle puolet kastettiin seurakunnan jäseniksi. Eli jos nyt todellakin niin näyttää, että ainakin isoissa kaupungeissa yhä useampi on uskonnoton, niin näettekö te, että se vaikuttaa jotenkin tai pitäisi vaikuttaa jotenkin niin valtion ja kirkon suhteeseen? Mitä te näette tulevaisuuden? Siinä on. Onko lentäviä autoja? Kyllähän se vääjäämättä vaikuttaa joskus millä tavalla tähän meidän poliittiseen järjestelmään ja sitten kun nämä kun ihmiset, jotka pohtii lastensa kastamista tai pohtii sitä, että ketä ne äänestää, niin kyllähän ne varmaan siltä jollakin tavalla samalta, ainakin itse toivoisin, että arvoperustalta pohtii asioita ja arvottaa sitä, että mikä on tärkeää. Se, kuinka nopeasti se sitten näkyy, niin on hyvä kysymys, mutta ei mulla siihen mitään, en ole vaan poliitikkojen ennustaja onneksi, niin ei siihen ole vastausta, mutta totta kai se näkyy, jos se oli kysymys. Ihan vaikka se yleensä. Ja sitten toisaalta se, että mä myös koen, että ei ole mun asia tai poliitikkojen asia neuvoa ihmisiä sellaisessa kysymyksessä, että haluavatko he vastaa lapsensa tai ei. Näkisitkö, että jatkossa pitäisi enemmän sitten jättää asioita omalle vastuulle? Mitä asioita? Esimerkiksi niin. Jos tämä on laajempi filosofinen kysymys, niin olen sitä mieltä, että mahdollisimman paljon jätettäisiin aina asioita ihmisten oman valinnan varaan, koska kuka voisi tai mun maailman katsomus on ainakin sellainen, että kuka voisi valita ihmisen puolesta paremmin kuin hän itse, niin lähtökohtaisesti tietysti on aina varmasti poikkeuksiakin, mutta tämä on se peruslähtökohta ainakin mun ajattelulla. Ja tavallaan perheet on oman tilanteensa parhaita asiantuntijoita ja heitä pitää suoda mahdollisimman suuri valinnanvapaus. Ei valtio tiedä paremmin kuin ihmiset itse. Vaikuttaako seurakuntien jäsenmäärän hupeneminen uskonnollisten yhdyskuntien ja valtion suhteeseen? Varmaankin vaikuttaa. Toivottavasti vaikuttaa siihen suuntaan, että tämä nykyinen erityissuhde päästään vihdoin purkamaan. Mutta mä ehkä ottaisin vähän ehkä tähän liittyvän yleisemmän huomioon. Eli tällainen maallistumisen trendi on aika kiinnostavasti havaittu myös esimerkiksi Yhdysvalloissa, jossa perinteisesti uskonnolla on ollut aika pelottavankin suuri merkitys maallisessa elämässä ja poliittisessa päätöksenteossa. Ja se on ollut huomattavan nopea, huomattavan lyhyessä ajassa. Ja jos katsotaan ihan parin viime vuosikymmenen aikana tapahtunutta kehitystä, niin Yhdysvallat on maallistunut hyvin nopeasti. Ja samankaltaisia kehityssuuntia on nähtävissä myös monissa muissa läntisissä teollisuusmaissa. Ja tietysti ottamatta kantaa siihen, että onko hyvä, että ihmiset kuuluu uskonnollisiin yhdyskuntiin vai ei, koska se ei lainsäädännölle kauhean paljon kuulu, niin jos siitä on tämmöinen uskonnollissävytteinen tai uskontojen uskonnollisten yhdyskuntien ohjaama päätöksenteko, se menettää merkitystä, niin sehän on demokratialle ja ihmisille pääosin hyvä asia. Saman hengenvetoon mä totesin, että kun vertaillaan maita, niin aika kiinnostavasti näkyy, että tämä trendi ei ole välttämättä mitenkään universaali. Esimerkiksi monissa islamilaisissa maissa ei ole kauhean paljon maallistumisesta merkkiä, vaan asenteet on edelleen niin kuin aika laajalti hyvinkin uskonnollisia ja vieläpä uskonnollisia konservatiivisia. Ja tästä mä kannan jonkun verran huolta. Joo, minusta tärkeää olisi huomata, että se paljonko kirkolla on jäseniä, niin ei ole yksi yhteen sen kanssa, että maallistutaanko nyt vai hengellistytäänkö. Eikä myöskään nämä kirkon tutkimuskeskuksen kysymykset suoraan, tai kyselyt suoraan vastaa tähän kysymykseen. Et meillä on tutkijoiden keskuudessa myös niitä, jotka väittää, että maallistumista ihmisten
että hengellisyydellä sinällään ihmisten elämässä ei ole nykyään vähempää merkitystä kuin aikaisemmin, vaikka hengellisyydellä tapakulttuurissa ehkä vähemmän onkin merkitystä. Ja tämä on minusta tärkeä asia, jotta me pystytään analysoimaan jotenkin niin kuin järkevästi ja kestävästi sitä, että mitä tässä nyt on tapahtunut. Mä tunnen monia ihmisiä, jotka on eronnut kirkosta sen takia, että he kokee, että he haluaa seurata Jeesusta ja kirkko ei halua. Ja on aivan eri asia, eroako ihminen kirkosta sen takia, että hän ei koe uskovansa, vai sen takia, että hän kokee, että kirkko ei usko. Totta kai uskonnot elää jatkuvasti muutoksessa, tai ainakin niiden toivoisi elävän jatkuvasti muutoksessa, kun yhteiskunta muutenkin muuttuu. Mutta mä en niin kuin näe mitään selkeää kehityslinjaa, josta voi vetää johtopäätöksiä johonkin 50 vuoden päähän tulevaisuudessa. Musta kiinnostavaa on nähdä myös se, että miltä kirkot ja uskonnot näyttää sen jälkeen, kun yksikään niistä ei ole enää valtakirkko. Mä luulen, että tämä tarkoittaa myös kirkkojen sisäisissä kulttuureissa isoja muutoksia. Ja ne muutokset ei välttämättä ole mitenkään kielteisiä. Tämä liittyy varmaankin laajempaan ilmiöön, mikä ei liity vain uskontoihin, vaan ylipäätänsä siihen, että yhteiskunta on menossa koko ajan siihen suuntaan, että ihmisten usko instituutioihin, ennen kaikkea isoihin auktoriteetteihin, on heikkenemässä. Ja tätä kautta mennään ikään kuin myöskin hakemaan sitä omaa juttua pienemmistä ja pienemmistä ryhmistä, eikä riitä vain se, että joku auktoriteetti kertoo, että näin asiat on, usko pois, vaan haetaan entistä enemmän omia perusteluja, yhteenkuuluvuutta sitten semmoisen niin kuin oman ajattelun ja oman ehkä pienemmän ryhmän kautta. Tämä näkyy ehkä myös kirkon osalta, tämä näkyy valtion johtamisessa. Ei enää toimi semmoinen, mikä vielä itse asiassa aika vähän aikaa sitten toimi, tämmöinen lipposmainen ärähtelytyyppinen johtaminen, että kun vähän ärähdetään ja kerrotaan, miten asiat on, niin ihmiset kiltisti nyökkää ja tulee perässä. Ja mä uskon, että tämä auktoriteettien vallan horjuminen tulee vaan lisääntymään. Tämä näkyy myös esimerkiksi lääketieteen saralla. Ennen lääkärin sana oli pitkälti laki, sitä uskottiin. Hänellä on suuri asiantuntemus tässä. Asiantuntemukseen perustuva auktoriteetti, sitä uskottiin. Nykyään lääketiede pohtii myös tätä asiaa, että mitä pitäisi tehdä, kun ihmiset ei enää otakaan sitä lääkärin sanaa, kun lakia halutaan hakea eri tyyppisiltä asiantuntijoilta, ehkä monia lausuntoja muodostaa niistä itse sitä kantaa, tai jonkun oman tärkeän viiteryhmän mielipide ja arvot tulee hyvin tärkeiksi. Ja tässä on niin isommikin yhteiskunnallinen muutosprosessi varmasti käynnissä auktoriteettien aseman kannalta, ja se myös vaikuttaa varmasti kirkon toimintaan. Tähän liittyen, kun olen kuullut tämä surullisen kuulosta Le Homo-kilta ja muutenkin tämä keskustelu käytiin, niin huomasin, että ei lähes ollenkaan puhuttu ihmisestä tiedosta, siitä kuka esimerkiksi homeoleparien lasten pärjäämistä on tutkittu, niin se Äänikoski tuli esiin koko sen illan aikana. Niin mulle jää tällä pelko, että onko tämä keskustelu jopa eduskunnassa, meneekö se jopa vähän liikaakin niin kuin aika sellaiset fiilispohjalta ruvattu? Tähän ihan samaan jatkumoon, niin vaikka äkkiseltään ajattelisi, että tämä äsken kuvaamani kehityskulku olisi vaan ainoastaan pelkästään positiivista, niin itse asiassa juuri tästä syystä se ei välttämättä sitä ole, koska tämä sama niin kun arvojen lokeroituminen ja ryhmien pienentyminen ja pirstoutuminen voi nimenomaan johtaa siihen, ja jopa näyttäisi osaltaan, että niillä tieteellisillä perusteilla tai faktaperusteilla ei välttämättä ole niin suurta arvoa kuin sitten sillä oman yhteisön. Se voi nykyään muodostua sosiaalisen median kautta, monilla muodostuukin sieltä kautta. Mutta semmoisilla fiilispohjaisilla ja mutupohjaisilla näkökulmilla, ja en tiedä voiko niitä sanoa aivan maailmankatsomuksiksi, mutta jollakin tavalla tavoiksi tai suuriksi vaikuttajiksi siinä, että miten ihmiset hahmottaa asioita, niin niillä onkin
yhtäkkiä yhä suurempi merkitys, vaikka me ollaan ehkä koko ajan uskottu siihen, että yhteiskunta on menossa rationaalisempaan suuntaan ja siihen, että entistä enemmän vaikkapa tieteelliset perusteet painaisivat, niin esimerkiksi monet lääkärit sanoo sitä, että näin ei suinkaan välttämättä ole, vaan ihmisten usko ja herkkyys kaiken näköisille ihmedieteille tai suuntauksille on jopa ehkä suurempi, jos heidän niin kuin kaveripiiri ja lähipiiri boostaa tämmöisiä voimakkaasti. Sieltä, jos mennään järjestyksessä. Mulla on aavistus, että ei mitenkään varma tieto, että meillä on politiikassa lisääntynyt jonkun verran viime aikoina sellainen kuin avoin tiede- ja tutkimusvihamielisyys, joka mun mielestä on suomalaiselle poliittiselle keskustelulle niin kuin sen verran, mitä sitä itse on ehtinyt seurata, niin vähän uusi ilmiö. Et siis sehän on erittäin tavallista sekä Suomessa että muualla. Poliitikot hyvin tyynesti sivuuttaa asiantuntijatiedon, jos se on ristiriidassa omien näkemysten kanssa. Mutta se, että niin kuin avoimen vihamielisesti suhtautuu siihen, että jotain tutkijoita ja asiantuntijoita, jotka yrittää parhaan kykyisen mukaan tuottaa puolittua tietoa päätöksenteontoa, niin siihen mä oon törmännyt vasta ihan viime aikoina. Että poliitikko sanoi, että kun jonkun alan tutkija tulee kertomaan näkemyksiä, niin poistan aseista varmistimen. Tai muita tällaisia esimerkkejä. Tai niin kuin Suomessakin on viime aikoina jonkun verran aavistusta tästä amerikkalaisesta keskustelusta, että on niin joku tutkijoiden salaliitto, joka sitten niin oman arvomaailmansa kautta yrittää tukuttaa tätä maailmankuvaa. Tästä mä olen huolissani, jos sellainen yleistyy, niin sehän on meidän demokratian kannalta aika lailla pulmallista. Niin siis jos susta näyttää, että eduskunnassa tehdään päätöksiä tieteellisestä tutkimuksesta piittaamatta, niin voin sanoa vaan, että tilanne on paljon pahempi kuin miltä se ulospäin näyttää, että olisitpa valiokunnissa kuulemassa, miltä se kuulostaa, että minulta kesti 2 vuotta yliopiston jälkeen selvitä siitä sokista, että mihin olen joutunut. Ja niin et voidaan ihan niin kuin lätkäistä ihmisille tutkimukset eteen, mutta se, että avattaisiin se ja luettaisiin se ja katsottaisiin ja muodostettaisiin, että niin kuin seulottaisiin se omien mielipiteiden kanssa yhteen, niin sitä ei vaan niin kuin tapahdu. Mutta mä kyllä syyllistäisin tästä paitsi poliitikkojen välinpitämättömyyttä ja kiirettä, niin myös akateemista maailmaa siitä, että se ei kyllä niin kuin liikauta eväänsäkään niiden tutkimustulosten tuomiseksi sinne eduskuntaan, että oletetaan, että kaikki poliitikot pystyy seuraamaan useampaa eri tieteenhaaraa niin sujuvasti ja nappaa sieltä uusimmat ja kuumimmat tutkimustulokset. Et ainoastaan sellaiset tutkimustulokset, joilla on joku voimakas loppari, niin kuin Elinkeinoelämän keskusliitto, niin pääsee, joka popularisoi ne poliitikoille ymmärrettävälle kielelle, niin ne saattaa niin kuin läpäistä seulan. Mutta ymmärrätte, että se on aika valikoitunutta sitten. Katsokaa vaikka ilmastonmuutoksesta käytyä keskustelua, se on ihan järkyttävää. Tässä kerran, kun keskustelu käytti tosi mielenkiintoisin aikaa, yhdelle kysymykseen. Joo. Sulla on vaikka itselläsi merkittävä. Ai Matilas yleensä otti sieltä. Niin joo, tässä mä ajattelin. Sofia tässä äsken mainittiin positiivista ja negatiivista uskonnonvapaudesta ja niiden yhteensovittamisesta. Mutta mitä sellaista uskonnonharjoitusta koulussa pitäisi olla, että koko negatiiviselle uskonnonvapaudelle tulee mitään tarvetta? Siis kysehän on siitä, että ei tarvitse osallistua, mutta mitä sellaista, miksi koulussa ylipäänsä on sellaista, että joudutaan miettimään, että jonkun ei tarvitse osallistua? No, aika pitkälle me paneelissa päästiin ennen kuin sanottiin sana suvivirsi. Tähän loppuun tuoda. Ja jos mä nyt ehkä totean sitä vaan sen huomion, että suvivirellähän on oma historiansa ja kulttuurinen taustansa, ja mä oon miettinyt sitä, että kun monet haluaa päästä suvivirestä koulussa eroon, niin tavallaan, että jos sitä joutavasti sitä ajatusta sovelletaan, niin mitä sitten siitä seuraa. Varmaan moni kokee ongelmalliseksi selvän kristillisen sanoman, joka suvivirestä välittyy, mutta meillähän on aika paljon sellaisia meidän perinteisiin kuuluvia lauluja tai runoja tai muita kulttuurisia elementtejä, joissa on joku muu jonkun ehkä ongelmalliset kokema elementti. Mä en itse ole esimerkiksi kauhean nationalistinen omalta arvomaailmaltani,
Ja niin kuin kaikki Suomessa koululla käyneet tietää, niin kyllä siellä hyvin vahvan, vankan niin kuin nationalistisia elementtejä sisältäviä aineksia aika lailla esiintyy. Et jos me lähdetään siitä, että okei, hankkiudutaan suvipiireistä eroon, niin pitäisikö meidän johdonmukaisesti sitten miettiä, että mistä kaikesta muusta meidän pitää hankkiutua koulussa eroon, niin mulla ei ole tähän mitään kauhean helppoa vastaan. No, oikeastaan hyvä, että suvipiirsi tuli esiin, koska se on varmaan aika tämmöinen maalainen helposti ymmärrettävä esimerkki siitä, että mun mielestä suvivirttä saa laulaa, mutta toisaalta sitten, jos me mennään oikein tiukkaan tulkintaan, että kenenkään ei pidä joutua kohtaamaan mitään uskonnollisia elementtejä, niin tämähän ei sitten siihen ajatteluun sovi, että meillä ei saisi olla suvivirttä, mutta se on juuri tämä mainitsemani tasapainottelu sen positiivisen ja negatiivisen vapauden välillä, että kyllä sitten jos me lähdetään poistamaan ihan näitä kaikkia elementtejä, niin aikamoiseen niin viranomais- tai poliisitoiminta tai tämmöiseen niin malliin se saa sitten mennä, että jos me lähdetään liioittelun tielle siinä, että uskonnollisia elementtejä ei saa missään muodossa tulla vastaan, niin mehän ollaan sitten hyvin nopeasti niin kuin irvikuvassa uskonnonvapaudesta myöskin, jos me yritetään mennä tässä jollakin tavalla äärimmäisyyksiin. Eli tämä on just sitä tasapainoilua, että mikä on sitten siedettävissä ja mikä ei. Niin, siis mä henkilökohtaisesti koin aikanaan suvivirret ja varsinkin ne nationalistiset marssilla ollut niin todella vieraanottaviksi. Ne oli ne paikat, missä mä selvimmin niin kuin totesin, että minä en kuulu tähän yhteisöön, mä en ole tämän jäsen. Ja mulle ei myöskään se yhteisö kertoa, mitenkä mun ulkopuolisena olisi pitänyt käyttäytyä niissä tilanteissa. Et samalla lailla kuin monille ihmisille nämä on niitä kauniita yhteisöä rakentavia muistoja, niin ne on mulle niitä ulossulkemisen ja poistyöntämisen muistoja. Mä toivoisin, että tästä puolesta käydään myös keskustelua, ja tällä mä en tarkoita, että suvivirttä pitäisi, niin kuin, että se pitäisi lakkauttaa. Ihan jees, jos se on jollekin tärkeä. Mutta tästä koulujen niin kuin uskonto, niin kyllä mä säilyttäisin ihmisille kuitenkin sen henkilökohtaisen uskonnon ilmaisun niin kuin vapauden. Et jos joku haluaa kulkea huivi päässä tai joku toinen kattila päässä, niin mikä minä olen sitä kieltämään. Niin sellainen täysin jotenkin uskontovapaa paikka niin on sitten taas ristiriidassa sen positiivisen puolen kanssa. Niin, nimenomaan, että jos me mennään kieltämään sitten niin pitkälle, että ristikaulassa et kulje, niin sehän on just tämä mainitsemani irvikuva sitten uskonnonvapaudesta, vaikka alkuperäinen tarkoitus olisi ollut sitä toteuttaa. Mutta mitä tulee vielä suvivirteen, niin ainakin jos tähän loppuun menee tämmöiselle hyvinkin subjektiiviselle tasolle, mikä uskon koskevan aika monia, niin varmaan se kuitenkin ainakin itselleni sen uskonnollinen merkitys on ollut niin hyvin olematon, ja ennemminkin se oli se biisi, minkä kautta pääsi kesälomille ja mikä tarkoitti sitä, että kesäloma alkoi. Taas kerran kiitokset. Näin se on hyvä lopettaa, että jos on aika käy vähin. Alun aikataulun hässäköistä huolimatta, niin päästiin kumminkin liikkeelle. Kyllä. Eli tässä näin pitää kiittää kansanedustajia, kiitetään Jarlaa, kiitetään muita esiintyjiä, kiitetään yleisöä, oli kiva, että olit täällä paikalla. Tehdään tosissaan varmaan ensi vuonna vastaavaa lainen, en tiedä missä paikassa ja mistä aiheesta vielä, niin on vielä vuosi aikaa. Eli tässä aletaan suunnittelemaan sitä pikkuhiljaa. Mutta tuossa me yritetään pistää kamat kasaan täällä näin, ja kiitos teille, annetaan aplodit ja kannetaan. Niille, jotka ei ole käynyt ja niille, jotka on Facebookissa, niin tilaisuudesta voi antaa palautetta sieltä niin Facebookin kautta. Se oli se is.gd kautta uskomatonta, mutta totta, mitä sinne pääsee. Ja sinne tulee joku kyselykin vielä, että jos on jotain hyvää tai huonoa tai mitä muuta, niin saadaan ensi kerralla tehtyä paremmin tilaisuudesta. Tai hyvää tai huonoa tai mikä